vielä kuvioissa ja ehkä niinku tekee jotain hölmöjäkin asioita, mutta sitten niinku se ei kuitenkaan tavallaan assosioidu siihen, vai mikä se, miten niinku, ymmärrätkö sä? Ymmärrän. Harhailevaa kysymystä. Ymmärrän. Niin se on aika hyvä vertauskuva tästä niin kuin minä käsitysvyyhdistä sekä muista karmisista tekijöistä, muista käsityksistä, uskomuksista, reaktioista ja niin edelleen. Se vertauskuva, että on niin kuin rosvojoukko, pikkurosvoja, joilla on yksi päällikkö, iso rosvo. Niin se minä on se iso rosvo. Ja ne kaikki muut, monet lukemattomat karmiset jäljet on ne pikkurosvot. Ja jokaisessa niissä pikkurosvossa on niin kuin vivahde sitä minää. Niin kuin rajallista ehdollistuneisuutta. Niin kuin, ja vaikka se minänsä ymmärtäisikin oivaltaisi minättömäksi, niin se ei tietenkään niin kuin hävitä niitä kaikkia pikkurosvoja, kaikkia pikkuminöjä pois. Ja tämä on ainakin mun kokemukseni. Ja näin ollen sitten niin edelleen sen oivalluksen jälkeen, virtaan astumisen jälkeen, niin syntyy kaikenlaisia reaktioita, niin kuin ehdollistuneita reaktioita kehon mielessä. Ärsyyntymistä, vihastumista, turhautumista, kateutta ja niin edelleen. Ja niissä on kaikissa niinku semmoinen samanlainen niinku harhan lataus kuin siinä minässäkin. Mutta se kuvio merkittävältä osin muuttuu. Ja siitä eteenpäin sitten, niin mä muistan, kun Shivakami Amma sanoi niin kuin omasta heräämisestään, niin hän sanoi sen näin, että niin kuin hänelle ei ennen sitä eikä sen jälkeen ole tapahtunut mitään niin merkittävää. Ja ihan samalla tavalla sanoisin niin kuin omalla kohdallani, että niin kuin se on merkittävä muutos. Koska siis niin kuin kaikki asiat muuttuu sitä mukaan, kun meissä se keskeisin hankaava elementti poistuu. No totta kai se on iso muutos. Ja niin samalla on kuitenkin tuosta oivalluksesta sanottava se, että niin kuin varsinkin pitkään meditoineelle ihmiselle, kokeneelle meditoijalle herääminen tai se mitä se niin kuin herääminen tarkoittaa, niin se niin kuin tuntuu niin ilmeiseltä ja jotenkin sitä pitää ihan hölmönä, että miksi mä en ennen tätä tajunnut. Koska siis jokainen meistä on meditaatiossaan kokenut sen oivaltaneen tilan monta kertaa, mutta syystä tai toisesta ei ole vaan niin kuin tajunnut, että tämähän se onkin se mun todellinen olemus, minun todellinen olemus ilman sitä minää, ilman sitä minua. Et se on niin kuin tavattoman ilmeinen asia. Ja yksinkertainen asia, mutta siinä vasta kestää sen, mikä kestää kullakin niin kuin hoksata sen. Onko sitten pikkurosvien käsittelystä helpompaa? On. Oman tappamisen jälkeen. Kyllä varmasti. Aivan varmasti. Että vaikka senkin sanon omasta kokemuksestani, että nyt niin kuin todella voimakkaita negatiivisia olotiloja voi silloin kokea. Mutta se on erilaista kuin ennen sitä oivallusta. Tällainen käsiteasia, tämä oivaltaminen, onko se sun mielestä oikeastaan hyvä sana? Kyllä se on hyvä sanoa. Herääminen on myös aika hyvä. No, mutta se on ihan toisella. Niina. Kun se oivaltamiseen tulee helposti sellainen, että se on niin kuin älyllisen pohdiskelun tulos.
Niin, että oivaltaa jonkun asian, vähän niin kuin jossain matemaattinen probleema, että no nythän minä oivaltaa, kun mä olen oikein sitä pohdiskellut ja sitten tätä ja jotenkin kuulosti, että se herääminen olisi paremmin tulee. Sain luvan sanoa. Joo. Ihan kommenttina, että kyllähän tässäkin tämän sama asian kanssa aika paljon painetta. Tuo pohdiskelu. No, tietämättä, mutta se ei ole, se on ehkä sellaista pohdiskelua, mihin niin kuin arkikielessä helposti se oivaltaminen liitetään. Se on toisenlaista, mutta joo. Oivaltaminen niin kuin huomaavalla tai jotenkin. Niin. Mutta samanlainenhan. Niin kuin, samanlainen mikä prosessi. Tahansa asian. Sä painit. Ja sitten sä et todellakaan pysty osoittamaan, että minkä ajatusketjun tai minkä takia se yhtäkkiä. Niin, minkä takia sisäistit sen asian sitten, että miksi et sä aikaisemmin sitä niinku tajunnut, vaikka sä mitä luit ja sitten yhtäkkiä. Tuleeko sun aurinko pahasti? Ei sä. No, mä vaan niinku, en näe sua, jos mä pidän päälle. Tätä, mä oon vettänyt asiasta perämaattelua. Tilastotieteitä tässä. Ja huomannut ihan niinku sama asia. Opettaja tekee kaikkea se, että kaikki tajuis. Ja varsinkin ne aktiiviset. Toiset vääntää. Ja sitten vaan niin kuin, kukaan ei varmasti pysty sanomaan, että minkä takia. Se niin kuin naksaa. Sitten se jatkuu. Sitten jollain toisella sitten tilaa. Ja kyllähän se on niin kuin oivalla. Hei, tämähän se. Vähän se kuitenkin niin kuin psykologinen. Niin, osaltaan, kyllä. Niin, ja merkittävältä osin ehkä myös. Niin. Että jos olisi pelkkä tietoisuus olemassa, niin eihän mitään oivallusta koskaan tapahtuisi. Jos ei olisi olemassa minää ja mieltä sillä minällä ja karmaa, karmalakia ylipäätään, niin eihän niin kuin mitään prosessia ei olisi olemassa. Mitään niin kuin ymmärryksen kasvamisen, näkökulman, kypsymisen prosessia ei olisi. Peli olisi niin kuin pelattu ja jos niin kuin karmalakia ei olisi. Siitä niin kuin ylipäätään, että jos on joku semmoinen asiakin, mitä niin kuin älyllisesti yrittää ratsia, se on tilastotieteeseen ongelma, niin eihän sekään välttämättä ratkea sillä, että sä vaan niin kuin vedät solmuun itseäsi, vaan se voi olla just kun siitä päästään irti, käyt kävelemässä, niin sitten se niin kuin tulee yhtäkkiä, että tavallaan se vaan se samankaltaisuus siinä niin kuin prosessissa. Mulla oli opettamisessa ihan samanlainen, että kysyttiin jotain, vääntänyt ja käännöstä. Mä vaan jäädyin. Mulla oli pakko opettaa tunti. 2 minuuttia tuli jotenkin sulla ohi. Pidin liitoa kädessä. Ei. Nyt tuli tullut kuin hiki, että menkää pois. Mä kävelin vesisateessa 1,5 tuntia. Nyt siinä 1,5 tunnin jälkeen mä tiesin aivan tasan tarkkaan, miten se avataan se koko asia. Mutta en mä todellakaan tehnyt mitään, kun päästiin irti ja kävelin pois tilanteesta. Mutta se onkin, että se tekee koko ajan töitä sen eteen ja se tekee sitä paremmin ja enemmän päästään irti ja antaa sille mahdollisuuden. Mulle tuli, se on joskus ollut tuolla nettisivuillakin tarinaa kolmelta ihmiseltä, joista myöhemmin tuli sen buddhalaisen perinteen opettaja, niin kuin tarinoita heräämiseen liittyen. Ne on siellä kerrottu. Mä voin nyt ne lyhykäisyydessään kertoa, jos haluatte kuulla. Niin kuin liittyen just tähän, että sä niin kuin väännät ja perhana mitään ei saa aikaiseksi. Ja sit kun niin kuin ymmärtää hellittää, niin tapa. Ja siis kolme tarinaa, 3 zen-harjoittajasta, josta myöhemmin tuli mestareita jokaisesta. Ja yksi tällainen tarina koskee itse asiassa niin kuin sen mestarin, kenen oppilaana mä olin Japanissa ja kenen luostarissa oli Japanissa, kenen tekemä tuo kalligrafia esimerkiksi tuossa on tuo iso,
Niin tota, hänen mestaristaan on tämä ensimmäinen tarina, Mumon niminen mestari. Ja tota, hän oli harjoittanut ensin maallikkona ja sitten tuli munkiksi ja munkkina luostarissa useamman vuoden, en muista lukumäärää tarkasti. Ja hän oli todella niin kuin, Zenissä on sellainen tapa, että siinä todella niin kuin pistetään tavallaan niin kuin painetta, niin kuin vääntövoimaa siihen, että siihen niin kuin oivallukseen, panostetaan siihen niin kuin oivallukseen. Ja se saa joskus niin kuin, tai useimmiten saa aikaan niin kuin ihan valtavaa turhautumista, kun sitä ei tapahdu. Ja se niin kuin, siihen pistetään tällä tavalla. Niin kuin, mestari lisää löylyä kiukaalle ja tota, niin kuin oppilas, se harjoittaja ajetaan sellaiseen tilanteeseen, että niin kuin, mun on löydettävä, niin kuin, et pääse eteen, etkä taakse, et sivulle, etkä toiselle, et ylös, etkä alas, mutta jonnekin pitää päästä tästä tilanteesta. Niin kuin sellaiseen, sellaiseen niin kuin kulmattuun tilanteeseen. Mumon Rossi oli sitten oli harjoittanut useita vuosia itse ja oli tällaisessa tilanteessa. Ja hän sitten yhtenä syysiltapäivänä käveli siellä luostarin puutarhassa ja Japanissa on myös ruska. Et siellä niin kuin tulee ruska syksyllä ja sitten hän oli sattunut hommaamaan jonkun kauniin puun, mikä siinä oli ollut. Sieltä oli tipahtanut lehti alas ja hän oli tajunnut silloin. Se minä oli pudonnut silloin. Eikä palannut takaisin. Toinen tarina liittyy mun sen kalligrafia opettajani, kenen pieni kuva on tuolla kirjahyllyn ylimmällä hyllyllä raameissa, niin hänen mestarinsa, hänen nimi oli Omori. Ja tota, Omori oli harjoittanut 8 vuotta maallikkona sen meditaatiota ja oli tällaisessa samanlaisessa niin kuin tilanteessa niin kuin kulmattuna siinä harjoituksessa, että niin kuin, ei eteen eikä taakse, ei sivulle eikä toiselle eikä minnekään päässyt. Ja tota, hän sitten oli istunut 2 kierrosta meditaatiota, tämä tapahtui muistaakseni hänen kotona, ja sitten hän meni tota vessaan, ja sitten kun pissi osui kusiränniin, niin siitä ääni, mikä siitä kuuluu, niin se sai aikaan sen heräämisen. Nyt et ole tosissaan. Se on ihan totta. Omori Rossi on kertonut sen tarinan itse sillä tavalla. Hän kuoli jo 20 vuotta sitten, mutta on kertonut sen tarina sillä tavalla, että hän ei mielellään siitä puhu, koska siihen liittyy tällainen niin kuin hygienia homma hänen heräämiseen. Ja se 3. tarina on sitten tuolta Harada Rossilta, kenen oppilaana mä olin aikoinaan. Ja tota, hän harjoitti niin kuin teinivuosiltaan. Hänen isänsä oli zen-buddhalainen pappi ja hän sitten niin kuin varttui zen-buddhalaisessa temppelissä ja aloitti zen-meditaation harjoittamisen teininä ja hän kävi buddhalaisen yliopiston ja sitten yliopiston jälkeen meni luostariin ja munkiksi. Ja tota, hänellä oli niin kuin tällainen poikkeuksellisen niin kuin samuraimainen niin kuin päättäväisyys läpi harmaan kiven. Fiilis, niin kuin monesti nuorilla miehillä on. Ja tota, hän harjoitti 3 vuotta siis luostarissa ja päivittäin hänellä oli semmoinen fiilis, että se on niin kuin nyt tai sitten niin kuin kuolen vielä. Siis niin kuin, tämä on ihan niin kuin nuoren miehen meininkiä. Ja tota, sitten se ei niin kuin lopulta tapahtunut sen 3 vuoden aikana ja sitten meni mestarinsa eteen, joka oli se sama kaveri, johon liittyi tämä puutarhatarina, jonka kerroin ensimmäiseksi. Niin hän meni Mumon Rossille ja sanoi, että nyt on mestari semmoinen tilanne, että tästä ei tule mitään, että menee aika ja hukka ja hän lähtee vuorille yksin meditoimaan. Ja mestari vastasi, että no entäs sit, jos sä et sielläkään valaistu. Harada, nuori Harada sanoi, vastasi, että no se on sitten sen ajan ongelma. Ja hän lähti vuorille ja istui siellä siis reilun vuoden verran muistaakseni, joku vuosi ja 2 kuukautta, vuosi ja 3 kuukautta olisiko ollut, siis ihan niin kuin tolkuttoman paljon. Että ei niin kuin syönyt paljon mitään ja siis istui niin kuin päivät ja yöt ihan niin kuin istuma-asennossa siellä. Ja tota,
Siellä oli sitten tullut yhtenä päivänä vuorella oli kävellyt vastaan joku, olisiko ollut yksi vai kaksi tällaista maallikkoharjoittajaa, ketkä oli, joiden harjoitus oli ollut laulaa tota, yhtä buddhalaista mantraa. Namu Amida Buddha mantraa, Namu Amida Butsu, niin kuin puhtaamaan koulukunnan harjoittajia, japanilaisia. Ja Harada oli sitten mielellään, heidät nähnyt siellä vuoristossa, kun ei ollut nähnyt ihmisiä päiväkausia ja keskustellut kenen kanssa. Ja sitten nämä tota, vuoristossa patikalla olleet ihmiset sanoivat, että ne olivat niin maallikkoja ja heillä ei niin kuin perheyrityksensä ja työnsä takia ole mahdollista harjoittaa kuin yksi päivä viikossa. Et kaikki muu aika menee töihin. Ja tota, ja sitten ne olivat sanoneet, että sulla on ihan mielettömän hieno tilanne, kun sä pystyt harjoittamaan näin paljon. Että ei ole niin kuin, ei tarvitse muusta huolehtia. Se oli ollut Haralalle semmoinen niin kuin nuija päähän. Ja silloin muuttui kaikki. Niin kun hän oli jotenkin, niin kun, tai en mä voi tietenkään vaan sanoa hänen puolestaan, että miltä se niin kun tuntui, mutta että oli tavallaan niin kun jossakin semmoisessa harjoittamisen kelassa, jossakin niin kun eteenpäin pääsemisen pyrkimisen kelassa. Ja siitä hän niin kun, tang, heräsi, kun ne ihmiset sanoivat, että tota, sulla on tällainen mahdollisuus ja meillä ei ole. Että se niinku leikkasi sen kaiken hänen sellaisen niinku kuvitellun potaskan läpi. Ja sillä siisti. Mä muistan itse, kun tota, mullakin mä aloitin niinku suht nuorena, vähän päältä 20-vuotiaana harjoittamisen reilu 10 vuotta sitten. Ja tota, niinku se aina se valaistumisen aihe, oli niin kuin kiinnostava ja niin kuin polttava, tarpeellinen todellakin. Että mulla meni nuoruus aika villeissä merkeissä ja lapsuus myös niin kuin, aika rauhoittamissa perheoloissa. Ja tota, se niin kuin se halu valaistua oli mukana ihan ekasta harjoituksesta lähtien. Ja tota, mä itse kuitenkin tiesin jotenkin sen, että se herääminen ei koita ennen kuin sen aika on. Vaikka mitä mä tekisin ja paljon tein, niin siitä huolimatta niin se ei koita ennen kuin sen aika on. Vähän niin kuin, että ompu putoaa puusta sitten, kun se putoaa. Että siinä ei auta niin kuin mikään muu. Ja tota, mullakin oli sitten sellainen fiilis jo, mä puhuin tota, eilen, jos muistatte, mä kerroin niin kuin samat tämän yhteydessä siitä, että mun kriaharjoitukseni tai krian jälkeinen meditaatio ja tietoisuuskokemus niihin aikoihin niin muuttui sillä tavalla, että enää niin kuin sitä impulsiivisuutta ei ollut läheskään niin paljon kuin aikaisemmin, että mä olin enimmäkseen semmoisessa niin kuin ajatuksettomassa tietoisuuden tilassa. Enimmäkseen. Niin kuin ihan päivittäisessä elämässä. Sitten mä tajusin sen, että se mikä siinä niin kuin hiertää siitä ajatuksettomuudesta huolimatta on se minä referenssi. Ja sillä tavalla mä niin kuin koin sen saman, että ne niin kuin seinät alkoi tavallaan lähestyä tai tiivistyä ympärillä. Mä aloin niin kuin tulla sellaiseen tuntemukseen, että niin kuin ei kestä pitkään ja niin kuin tämä niin kuin kupla poksahtaa tästä ympäriltä pois. Että se tilanne niin kuin raukeaa. Mä muistan sen päivän tuossa reilu pari vuotta sitten, sen iltapäivän, kun mä tiesin ennen sitä harjoitusta, niin kuin tiesin, että kun mä istun alas, niin mä nousen siitä erilaisena ihmisenä. Ja tota, niin kuin mä oon blogissanikin kirjoittanut omasta heräämisestäni, se tapahtuu niin kuin ei itse asiassa niin kuin tällaisen subjektivipassanan kautta, vaan tantrisen vipassanan kautta. Eli muruga-saktia
yhdenlaista henkistä energiaa meditoimalla. Ja mä toistin Muruga Shakti mantraa ja se sai aikaan ton juuri energian kundalini shaktin nousun, kruunun läpi ylös tuonne ylimpään keskukseen asti, josta se laskeutui sydämeen. Eikä ole sen jälkeen laskeutunut enää sitä alemmas. Itse asiassa mulla hävisi silloin kaikki kundalini shaktin nousutuntemukset selkärangassa, että mä en ole sen jälkeen tuntenut mitään energiaa tai shaktituntemuksia selkärangassa. Ja sitten kun tämä tapahtui, kundalini ylös ja sydämeen, se tapahtui ihan niin kuin näin nopeasti, niin samalla se hävisi. Minä olin hävinnyt. Joten sellainen on mun tarinani. Mitenkäs Juakamin tarina? Mä en nyt muista valitettavasti niin yksityiskohtia Sivakamiamman heräämistarinasta, mutta että niin kuin Sivakamikin puhui tästä kundalini-shaktin juuri shaktin nousemisesta ylöspäin, yläpuolella laskeutumista sydämeen. Samoin kuin Ramana Maharishi puhuu myös tästä. Miten Sivakamilla tullut niin kuin vapautuminen samoihin aikoihin? Joo, Sivakamilla oli semmoinen 4 kuukautta kestävä samadhi-putki. Putki silloin aika pian, kun hän aloitti kriya-jooga-harjoituksen ja jooganainen opetusten seuraamisen, mikä kesti 4 kuukautta. Ja, mä en tiedä niin kun yksityiskohtia, että mitä sen 4 kuukauden aikana tapahtui, mutta että hän oli niin kun meditoijana ihan kokematon ennen sitä. Ihan siis kokematon. Että hän oli vuoden vai kaksi seurannut, oliko se ruusuristiläisiä, niin kuin käynyt ruusuristiyhdistyksen tilaisuuksissa ja opiskellut vähän länsimaista esoteriaa sitä kautta, mutta hän oli meditoijana ihan vihreä. Ja sitten kun hän sai Jooganandan oppilalta kriya-jooga-vihkimyksen ja sitä kautta syntyi niin kuin shakti-yhteys Jooganandan ja kriya-jooga-mestarilinjaan, niin Sivakami sanoi, että siihen hänen kriya-jooga-vihkimykseen liittyi semmoinen kokemus, että kun hän sai Bhaktanamalta tältä Jooganandan oppilalta vihkimyksen, niin hän koki, että hän pystyi niin kuin keskittymään ihan toisella tapaa kuin aikaisemmin. Että hän saa niin kuin kyvyn keskittyä siihen. Ja sitten hän harjoitti yhtä meditaatioharjoitusta, minkä Jooganandan organisaatio opettaa, ja siinä tapahtui tämä kundalini asettuminen sydämeen, ja sitä seurasi sitten tämmöinen 4 kuukautta kestävä samadhi-putki, jolloin hän koki todella tai aika pitkäkestoisia samadheja, että saattoi istua niin kuin 10 tuntia paikalla. Ja koki paljon siinä lyhyessä ajassa. Joo. Mä haluaisin vielä, niin kun me puhuttiin nytten 3 japanilaisesta zen-mestarista ja Sivakami-ammasta, ja tietysti mä kerron niin kun omasta heräämisestä. Ja yksi asia, mistä on aina tärkeä mainita näissä yhteydessä, on se, että heräämisellä on täysi tekeminen niin kuin meidän ihmisten kanssa, meissä ihmisissä ja meidän elämässä.
ihan varmaan tässä aika lyhyessä ajassa, voisiko sen ehkä rajata sillä tavalla, että internetin olemassaolo aikana, niin tämä henkisten heräämisten, valaistumisten, virtaa-astumisten määrä on varmasti kasvanut todella huimasti verrattuna aikaan ennen internettiä. Että niin kuin tietoa ja taitoa, tai tieto on niin nopeasti saatavilla ja niin kuin kokemuksia voidaan jakaa netin välityksellä, voidaan olla yhteydessä muihin harjoittajiin, kokeneempiin harjoittajiin, opettajiin. Ja kaikki tieto on saatavilla, niin se on nyt erinomaisesti niin kuin karsinut pois asioita, mitkä vaikka heräämiseen liittyy ja ylipäätään henkiseen polkuun. Tehnyt henkisestä polusta ja oivalluksesta niin sellaisen asian, joka on helposti lähestyttävä ja ainakin selkeämmin ymmärrettävä. Vaikka en sitä ymmärrä, mitä se on ennen kuin se omalle kohdalle sattuu. Kyllähän se varmaan ainakin on ilmiönä muuttumassa, että ei siitä nyt hirveän kauaa ole, kun jotenkin aina toi valaistumisesta puhuminen oli sellainen, että ihminen ei saa niin kuin sanoa ääneen, jos hän on valaistunut, tai sitten se ei ole. Niin joo, että se oli jotenkin tosi semmoinen niin kuin tabu, että siitä ei jotenkin niin kuin puhu. Joo, kyllä. Ja sekin on, se on edelleen varmasti kulttuureissa, missä on ollut pyhimyksiä ja munkkeja ja meditaatioharjoittajia, niin erityisesti Aasiassa, niin on edelleen iso tabu. Tämähän niin kuin, tämä avoin keskustelu, kokemusten jakaminen, niin tämähän on ihan täysin niin kuin länsimaisen yhteiskunnan, tietoyhteiskunnan. Mä sanoisin edistysaskel ja huima edistysaskel. Mut että todellakin näin, siis mua ällöttää semmonen niinku myhäily, mikä siihen liittyy, että mäkin olen nähnyt sitä, kun on tavannut erilaisia harjoittajia ja opettajia, joogeja Intiassa ja Japanissa ja Euroopassakin, niin semmoinen, että siitä valaistumisesta vaan myhäillään ja siitä niin kuin asioita ei niin kuin sanota selkeästi. Ja se on mun mielestä niin kuin mitä henkinen skene tarvitsee. Sitten jos se tavallaan se kaikkein tärkein juttu, koska kuitenkin herääminen on tavattoman tärkeä asia. Se on ikään kuin sellainen vedenjakaaja. Niin kuin kääntökohta ihmisen elämässä. Että jos siitä tärkeimmästä asiasta ei niin kuin varsinaisella alalla, josta siitä pitäisi tietää, josta siitä pitäisi olla tieto, jos siitä ei puhuta eikä jaeta tietoa, niin mitä se semmoinen sitten on? Että se on tosiaan tärkeä ymmärtää, että henkisellä polulla henkisyys, niin termihän on semmoinen, että sillähän voidaan tarkoittaa niin kuin ihan mitä tahansa. Mutta jos tarkoitetaan niin kuin henkisyydellä tämmöistä meditatiivista joogaa, niin silloin kaikki tekeminen meidän ihmisten kanssa. Meidän kanssa. Meidän elämien, meidän perheiden, meidän mitä asioita meillä onkin elämässä.